niin, ja tänään jatketaan taas Janni Trains with Pros-sarjaa. Ja kukas muukaan Heidi Sorsa tänään mun kanssa treenaamassa, tai itse asiassa mä olen Heidin kanssa treenaamassa. Kuntokeskus KM:n 2-vuotissynttäreillä Lahdessa mennään, ja otetaan tähän muutama kysymys nyt Heidiltä. Eli kerrohan vähän sun treenitausta, että kauan oot treenannut ja kuinka noin kisat on sitten mennyt? No mähän oon treenannut ihan älyttömän kauan. Mä oon harrastanut aikaisempaa taitoluistelua ja sen myötä myös on ollut salitreeniä, jotenka mä oon treenannut yli 20 vuotta. Mutta se, että tässä on ollut välissä vähän taukoja, että mä oon ollut enemmän jumppapirkko kuin salitreenaaja. Mutta sitten tuossa 2000-luvun alussa niin aloitin ihan aktiivitreenauksen sitten ihan lajia varten. Ja 2002 kävin ekat kisat ja sen jälkeen, että ensi vuonna on 10-vuotisjuhlat, että pyöreät vuodet tulee kisalavoilla. No niin, kuulostaa oikein hyvältä. Mutta hei, mitäs me tänään treenataan? Me treenataan tänään jalat. Nonni, eli harvinaisen kova treeni varmasti tulossa. Joo. Mitäs kaikkia me tänään tullaan tekemään? Me tehdään lämmittelyksi, polven ojennus ja koukistus. Sitten me tehdään prassia. Siinä me tehdään vähän eri asennoissa. Pistetään jalkoja, ärsytetään vähän eri kulmista, vähän eri tavalla. Sitten me tehdään hakkia, sitten me tehdään askelkyykkyä tai liikkuen. Sitten me tehdään käsipainoilla maastanostoa, fitballin takareisiä ja maaten takareisiä. No niin, eli meikä tyttöä viedään tänään. Hei, lähdetään lämmittelemään ja sitten päästään treeniin sitä kautta. Niin kyllä. Tästä lähtee. Lähdetään tekemään polven ojennusta ja koukistusta superina lämmittelysarjana. Ja aika nopealla temmolla tehdään. Lämmitellään jalat kunnolla, väliin vähän venytyksiä. Joo. Että sitten lähdet seuraamaan minua mukana. Selvä. Toistoja 10-12. Yes. Ja tässä kiinnität huomioon sen, että sulla pysyy nilkat rentona, sääret rentona, eli lämmittely tulee tuonne etureisiin. Joo. Ja mä vähän pysäyttelen aina tuossa ylhäällä. Ja sit mennään. Ole hyvä. Kiitos. Hyvin rutisee polvet taas kyllä niin kuin joka suunta. Ja muistat vielä, että me lämmitellään, että ei mitään superpainoja. Jeps. Ja tässä kans muistat, että et lähde jännittää nilkkoja etkä sääriä. Joo. Ja puristat sen tonne alas takareisillä. Ja polvessa et pistä kulmaa niinku lukkoon sitä polvea, et joo, pidät sen kulman. Kiitos. Ja mietit koko aika se, että mikä lihasryhmä tekee töitä. Takareisi, painat sinne. Pyrit pitämään nilkat, säären etuosat rentona. Tuntuuko painot liian kevyille? Ihan hyvän painon, joo. Saa semmoisen hyvän lämmön sinne. Joo. Sitten sä voit vähän venytellä taas takareidet, pohkeet, pakarat, lonkan koukistajat. Et sillä välillä, että kun mä aloitan taas nyt taas tekee uutta settiä. Joo. Ja lähet heti mun perään sitten taas tekee. Yes. Ja se, että jos tuntuu, niin sä voit lisätä sitä painoa sit aina joka sarjalla. Joo. Muista sitten ne nilkat siinä, että et jännitä niitä nilkkoja. Joo. Flexii liikaa. Että se, että se kuitenkin, että sä pidät sitä rullaa siinä, mutta et se ei ole liikaa. Jep. Ja
Siellä voi olla katopaino. Joo. Katsotaan, miten homma hoituu. Voi olla, että tulee itsellekin vähän välipuolemaan väliin. Joo. No ymmärtäähän se, jos on kipeänä just ollut. Niin. Mutta otetaan vielä viime sarja sitten. En tiedä, monta niitä nyt tuli, mutta ole hyvä. Kiitos. Saat sä sen tuntuman siihen etureiteen? Saan, joo. Hyvä. Noin, melkeläisen polvet vaan vähän tykkää rutista ja paukkua tässä. Samalla lämmitellään tässä vähän niveliäkin, että tulee ojennusta ja koukistusta. Kyllä meikäläiselle tää aina lämpö niin kun tuntuu riittää, että mie tuossa hetken jo ehin kuntopyörääkin polkea, niin ei ainakaan mun puolesta tarvii enää. No hyvä. Ottaa lisälämpöä, nythän mie fiksutitte. No nyt on lämmitelty ja nyt lähdetään sitten jalkaprassiin. Elikkä me tehdään 4 erilaista niin kuin jalan asentoa putkea, 10 toistoa kaikessa. Lähdetään kelkan alhaalla jalat yhdessä, joo. Sen jälkeen kelkan alhaalla jalat levällään. Sitten ylös yhteen ja ylös levälleen. Ja kaikki nämä putkeen. Eli 40 toistoa tulee yhteensä ja sitten pian puille. Selvä. Ja nyt kun sä meet tähän, niin kiinnität huomioon sen, että pakarat ja alaselkä pysyy tukevasti täällä. Joo. Alhaalla. Ja se, että sä et iske polvia lukko suoraan. Eli koko aika pitää olla pien kulma, joo, siellä polvissa. Ja se, että jos rupeaa tuntuu ja täristää, niin sitten autetaan. Yes. Ja polvia rintaa mahdollisimman alas, mutta niin, että kantapäät ei saa nousta. Ja tässä on pakko pistää itselle tuon välin. Ja nyt taas pidät sen pakaran alaselän täällä. Ja katsot, että polvet ja nilkat on samaan suuntaan. Ja tuot polvia vähän niin kuin kainaloon. Vähän. Joo. Et niin alas kun saat. Tuleeko niitä 10? Eli tässä ei hirveitä painoja kyllä tarvitse olla. Tää on nyt kyllä se kauhein kohta. Viimeiset vielä hyvä. Eka sarjaa kyllä tuntuu jo nyt. Eli alas, suunnilleen lantion levyinen, vähän kapeampi ja siitä sitten. Jep. Ja katsot, että polvet ja nilkat ja varpaat menee kaikki samaan suuntaan.
Tulee. Muista, että tisken niitä polvia ihan luppusuoraan. Ettei ne loksa. Jep, sitten leveelle. Oliko sulla vähän auki nää terät? Joo. Ja taas polvinilkka. Ja nyt tulee venytystä takareiteen. Etureidet ja pakarat työskentelee. Hengitä. Ja ylös. Tulee. Ja sitten ja nyt jos tuntuu, niin kun sä näit, että mäkin otin täältä teestä käsillä, että jos siinä on helpompi. Ja työnnä. 4. Puolet teet. Tulee. Ja ylös. Tulee. Ja työnnä. 2 vielä. Omia on. Ja vielä 1. Hyvä. Ja sitten. Otetaan 1 pois. Ja taas polvet, nilkat samaa ja kainaloko. Ja hengitä. 4. Ja työnnä. Tulee vielä pari. Ylös. Pynnoni. Ylös. Jep. Siinä oli eka sarja. 2 sarjaa vielä. Joo. Miltäs tuntui? Aika jäätävä polto. Voi olla, että huomenna tuo liikkuminen on vähän tuskasta. Vähän täytyy ottaa varovasti, että ei jusaha flunssa takas päälle. Joo. Kiljaa se sitten vaan, jos tuntuu. Nyt varmaan saat olla siinä ihan alusta lähteen mukana. Piisana. Pari. Jep. Nonni. Muistat vaan se hengityksen ja ettet loksauta niitä polvia. Tää eka menee ihan kevyesti. Tietää kumminkin mitä sieltä on vielä tulossa. Niin. Thank you.
niin alas kun vaan saat tuotua. Ja hengitä, hengitä. Nyt saa puuskuttaa. Hyvin menee. Ja ylös. Oi voi. No niin. Melkein ollaan lopussa. Jaksaa ja. Pakarat ja etureidät työskentelee. Tule, tule. Laita pois. Jos. Vaihennetään tosta. Ja tulee. Hyvä, hyvä. Poppu suoraan loukkaan. Ja ylös. Jep. Ja sitten vielä lykkää. Ja nyt muista, että polvet, nilkat, varpaat samaan suuntaan. Polvet ei lähde kääntyä sisäänpäin tai ulospäin. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja 2. Ja 1. Ja ylös. Ja, hyvä. Tää on kyllä oiva jäätävä. Jaksetaanko vielä yksi sarja? Jaksetaan. Jarppa voisi tulla ehkä auttaa meitä tässä vaiheessa. Nyt. Tuut sä varmista. No niin. Aivan jäätävä. Huhhuh. Menee ihan niin kuin, ettei mitään, mutta sit vasta se alkaakin. Ja ylös. Loppuun asti, loppuun asti, ylös. Vielä vaan, ylös vaan. No niin Janne, vimppa sulle. Viimasta vielä. Jari ottaa sen pois sitten. Me keskitytään nyt, että sulla tulee vimppa. Ja nyt muista polvet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Hyvä. Sitten levälle. Yksi. 2, 3, 4. Hyvin tulee. 5. Työnnä. 6.
Seiska. Ylös. Kahdeksan. Hyvä. Vielä viimeinen. Ja ylös. Otetaanko pois toi? Ja työnnä. Ja nyt taas pidät polvet, nilkat, varpaat samaan suuntaan. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Seiska. Kasi. Ylös. Ysi. Ja kymppi. Hyvä. Viimeinen. Viimeinen. Nyt hengitä ja puusta. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Puolet on tehty. Kuusi. Seiska. Kasi. Hyvä. Viimeinen. Ja ylös. Loistavaa. Eka sarja tehty. Lohduttavaa. Oi. Sitten pitäisi siirtyä hakkiin. No niin.